Maasta katsottuna Joutsenen tähdistössä 1480 valovuoden päässä sijaitsee varsin eriskummallinen tähti. Sen omituiset ominaisuudet löysi joukko harrastajia, jotka kuuluivat projektiin nimeltä Planeetan metsästäjät. Syyskuussa vuonna 2015 harrastajat yhdessä tähtitieteilijöiden kanssa keräsivät ja julkaisivat Kepler-avaruusteleskoopillaan saatua dataa tästä kaukaisesta tähdestä. Miksi tämä tähti oli niin erikoinen? Ennen kuin mennään aiheeseen, pitää kertoa hieman kuinka tutkimme tähtiä. Tähtiä tutkitaan sähkömagneettisen spektrin avulla. Tämä spektri sisältää kaiken säteilyn, alkaen tappavasta gammasäteilystä aina radioaaltoihin asti. Useat pääsarjan tähdet tuottavat säteilyä vakaasti pitkän elämänsä aikana. Tiettyjen tähtien planeettoja tutkiessa ja löytötyössä tähtitieteilijät käyttävät valokäyrää. Valokäyrä on fotometristen mittausten avulla saatu käyrä kohteen kirkkauden muutoksista ajan kuluessa. Tämän avulla voimme löytää tähtien kiertoradalla olevia objekteja. Tässä on tekemäni simulaatio. Joka kerta kun planeetta kulkee tähden ja havainnoitsijan välistä, tähti himmenee hieman. Kaavion alla näkyy sekunnit ja punainen käyrä osoittaa tähden kirkkauden. Tämä klippi kestää 43 sekuntia ja planeetat ylittävät tähden yhteensä 15 kertaa. Se on kuin sydänfilmi, paitsi että sydämen lyöntien tilalle paperille piirtyy tähden valo. Simulaatio on nopeutettu demonstraatiota varten. Keplerin data tähdestä on eriskummallinen. Sen valo putoilee, mutta se ei ole jaksollista. Ne voivat olla erittäin syviä. Yksi käyrä tiputti tähden valoa 15% ja toinen 22%. Tuo määrä tähden himmentymisessä saattaa herättää epäilyksiä. Myös tähden kirkkaus saattaa vaihdella yhtäkkisesti noin 20 päivän välein jopa viikoiksi. Julkaisun kirjoittajat varmistivat ja eliminoivat kaikki mahdolliset viat, jotka olisivat voineet johtua joko kaukoputkesta tai tiedon prosessoinnista. Mitään vikaa datasta ei löytynyt. Nuorien tähtien muodostuessa tähden ympäröivällä kiertoradalla saattaa olla paljon voimakasta protoplaneettojen aktiviteettia. Protoplaneettojen ja muiden objektien törmäykset saattavat aiheuttaa massiivisia pölypilviä avaruuteen. Mutta tässä on ongelma. Kyseinen tähti ei voi olla liian nuori, koska se pyörii liian nopeasti ja tähden ympärillä ei havaittu infrapunalla katsottuna pölyä. Toisen hypoteesin mukaan tähteä saattaisi kiertää komeettoja, joiden kaasusta ja pölystä muodostunut pyrstö peittäisi tähden valoa. Komeettahypoteesi on melko hyvä arvaus, mutta se on aika uskomatonta, että pelkästään komeetat voisivat peittää tähden valosta 22%. Tabetha Boyain tieteellisen paperin julkaisija tutki tätä tähteä tähtitieteilijän Jason Wrightin kanssa, ja esille nousi kolmas, hieman jännittävämpi hypoteesi. Otetaan esimerkkinä ensin ihmissivilisaatio. IEA:n tekemän tutkimuksen mukaan vuonna 2012 koko maapallon yhteenlaskettu energiakulutus oli 104 426 terawattituntia. Etsimme koko ajan lisää tehokkaampia ja voimakkaampia energialähteitä. Jo nyt tekeillä on laitos Ranskassa, jonka tuleva päämäärä on tuottaa energiaa ydinfuusiolla, samalla tavalla miten aurinkomme tuottaa energiaa. Tästä aiheesta myöhemmin tulevissa videoissa. 1960 Freeman Dyson toi esille idean siitä, miten erittäin kehittyneet maan ulkopuoliset sivilisaatiot pystyisivät rakentamaan onton, pallomaisen kehärakennelman tähden ympärille. Tällainen rakennelma keräisi talteen kaiken tähden säteilemän säteilyn. Variaatio Dysonin alkuperäiselle idealle on Dysonin vyöhyke. Se koostuu tuhansista, jopa sadoista tuhansista yksittäisistä objekteista. Esimerkkinä tähtiä kiertävistä aurinkopaneelin kaltaisista voimalaitoksista.
Nämä voimalaitokset kiertävät tähtiä tiukasti ikään kuin sormuksen muodossa. Tällä muodostelmalla on muutama hyvä puoli. Voimalaitokset voisivat olla huomattavan isokokoisia ja rakennettavissa kiertoradalla. Jonkinlaista energiaa välittävää teknologiaa voitaisiin hyödyntää tätä rakennelmaa käyttäen. Yksi tämän muodostelman ongelmista on täsmällisen kiertoradan saavuttaminen. Pienikin virhe objektin nopeudessa saattaisi olla vakava, kun samanlaisia objekteja löytyy samalta kiertoradalta useita. Toinen Dysonin rakennelma olisi pallonmuotoinen useista eri voimalaitoksista ja satelliiteista koostuva rakennelma. Tässä konseptissa objektit eivät kiertäisi auringon kiertoradalla, vaan massiivisten aurinkopurjeiden ja tähden luontaisen suuren säteilypaineen avulla satelliitit pysyisivät pallonmuotoisessa muodostelmassa. Solar sailing. Solar sailing. And this is a very crude model, and which travels on the radiation and particles that come out of the sun, the wind from the sun. And it works exactly as an ordinary sailboat does. Tämä tyyli eliminoisi mahdolliset virheet voimalaitoksien kiertoradoissa. Tämän hypoteesin käytännöllisyys on hieman kysymyksiä herättävä modernin tieteen silmissä, mutta sitä ei vielä voida poissulkea. Kolmas hypoteesi on hieman enemmän skifiä kuin kaksi aikaisempaa hypoteesia. Dysonin kuori peittäisi koko tähden pinta-alallaan. Kyseinen rakennelma vaikuttaisi tähden tuottamaan energiaan täysin ja hyödyntäisi kaiken tähdestä saadun säteilyn. Kyseinen rakennelma voisi tarjota myös eri sivilisaatioille keinotekoisen paikan elää. Riippuen täysin tähden energiasta, kuori pitäisi sijoittaa oikealle etäisyydelle tähdestä, jolloin laitteisto pysyisi toimintakunnossa ja sen sisältämä mahdollinen elämä pystyisi toimimaan normaalisti. Myös Dysonin kuorella on useita eri teoreettisia ongelmia. Tähti ei vaikuttaisi gravitaation avulla sen ympärillä olevaan täysin ontoon pallonmuotoiseen rakennelmaan. Isaac Newtonin kuoriteorian mukaan symmetrinen pallo vaikuttaa gravitaation avulla objekteihin kuin sen massa olisi keskitettynä sen keskellä. Jos pallo on symmetrinen ja ontto, pallo ei vaikuta sen sisällä olevaan objektiin gravitaation avulla mitenkään. Täten Dysonin kuori voisi törmätä katastrofaalisesti itse tähteen. Myös useita eri hypoteeseja ja ideoita on ehdotettu Dysonin kehärakennelmalle. Voimme vain spekuloida ja arvailla, minkälaista teknologiaa ja ongelmanratkaisua maan ulkopuoliset mahdolliset erittäin kehittyneet sivilisaatiot omistavat. Freeman Dyson hypoteesin kehittäjän mukaan tällainen teknologinen kehittyminen olisi odotettavissa kehittyneeltä sivilisaatiolta, koska energian tarve ja teknologian kehitys kulkee melkein käsi kädessä. Dysonin mukaan kyseisien megastruktuurien etsiminen saattaisi jopa johtaa maan ulkopuolisen elämän löytämiseen, mutta toistaiseksi todistusaineistoa ei ole.